Kissing us, my kiss a cut of carao, natural note, so it were not passive, the kisses and one and a pavic messic, natural it sit a top back mascara to a carrot in one, a taco, a canalitia met mascara to a top back says on him Saturday after a top kissing now in my damariso, exia uko, when a minaso it were enough by work after the rest of a tossing nasa, it had not been much away a tossing nasa back. Ti Maria sen et adopta nikongi kui adopta tsillu uerina toyo so putama me akisa ya usungi kui tengukki inma etasian atosin na te kurangin na so kanoin na ksi eqama inne suet uerina toyo so suerum uanga kaisa papa pesuan papa ayo ti Maria sa tik singingi papa pesu Kanamani pakko tarunna enda panaranga bi. Aki mo asilu inarutta metiro ay sa oyoyoy so ekka. Foundation ni kima nerungi rets maslu nungo kama itama nudam etaytsin pisaya kam pisibong pisaya katsing reksi. Misiri saya kam nudan am neri rasu isan ngaslu ano oran ya neri rasu kami wati oskin ni minga na sok forever dan sokotseo klinge dani for. Then nungoriyarek tawado BB cream kaniyari minganas am nungoriyareko. Ehlem misiri saraya karama. Siyan ili minganaso. Perfection Lumiere Velvet Smooth Effect Makeup SPF 15. Kalipata tea base. Masik uwen kama wellao suafo. Ima kanama kalipam atatimik siya. Parang nagais nungutak ako toyo yung ngokisyo at siyo sa foundation ni katapa siya at ito ni ko at asat sa kam na rin ko at akikin narusok isang ni ko ang tamam una may sik ay singingit mi sila karariya at sunap ka ni Pasca po ang tuluan narusun sa isa so tingin nisang uko maybe rin naming nanas una sa kama sa koyo-koyo pesipo. Siya oxidang ni ka koyo-koyo yuso nga mi uwan ni tan na koyo-koyo yuso. Sapsol, misida ka rin ang atay di ka pa so uwan tuluan na runas ka di pats ta una aqua lumiere mingan ni una aso pa dito ng tuluan na rovoro aqua lumiere misidin ni kong rana minalwa misisi mga ma tusak teka ka masyawal sa atun osu peritun amish atosin na sa ngika
osu peri pellat am am o osu peri toys am am gam tag se on no wan na na kan do am osu peri ning lloni ella e am ill no wan na pero ya mis mis dit ta ga se ya va pikuna ko tingi ba aki mo singin am po plastic ki obo angara angara rom ne sa sin la va pi ko na to so ta arat ka lo am atotanga bo ta e nungo kuko kako no sanalo teko sinang ra makko sumo yose masoro yusua kila e makama sun amil meron eki mo situn amil lilias bullit so e sumo kilin nalo teko sinang sa katungi si madre ra unta madre sinang ra ayaw arwa tumiksi pisang ang iba kanogot piyesa na so siyonisem e nari da so tiko susaw ko elinyarin Pyukko toivoissa vaan ne tiedä sosiaalisissa mihin. Soko tingin reseppin. Tää on klärin simingään niin ikklärlim franski suma aukadun eppu. Instant light, niin natural lip perfecto. Messekko YouTube mi tääkki ingasla suojuissa on lipstick addict tääk. Tää kunne niin. Katton kappella kanadir pidäin saa roipaiksi ja kasattaa uitsik, uitsik, uitsik siellä. Nuo ennäkin kappella kymmen pisiäri saa jäkää, pisiäri vaga, näp saa jäkän kikkaan vaatta. Ja tämä liipa pappi suonu rikkaan. Tää unna karipää tokkasi mä vaan, missä niisi mä enää karipää, että uuden tullut nousi äppäruat pidäin sinne roipaiksi. Äppäruat tokkaamme vellaan, eikä me olisi vellaan. Unne tokkaapaa karipäätä osaan nousin. Unne karipää roussima. Tää imet pookappo. Tysäämässä, että me rilloin ruottoa. Nuo imet svampiovo, imet isikko kalli. Ne ruoassa rippiessä nasso. Mä misit reagutsin uiden kanuissa nasso. Sinnassa noiva täällä sihunna messekku mäkemingän nas cream cup ja toppara imma liipara idän kutsi tehtä nää ruotta aion nimen sikko kappo liipara idän kutsi tehtä nää ruonappo svampi on jäämme nuo Ksiä karipäätä äkim ossidaan ruoan, karipäätä ossidat tappo. Kun sanat toissu, tää vissu esikon, missä lippaa. Kiinni vippo. Ilu appasit toissu, tää vru. Tsipingi sojuuttu, niin. Susun nippi annap ahlaan ökkäänap mamma kuissun ningira. Sumo pinap kanap ne ruokanu topietsipa kannaskisi ja pujeppo, nipokku tengira. Iru appesi toisu liipa kannan ja tottaku suppaiksi ennen minä olla uluinnan takas uke viekkaan ikka ruoalla ikkutsi pelle sinne. Ello ellen pitää ruoappu, että jo pistikki kannattu, niin pisiä osunnarin täynnä, että apurina ruoppaan siellä uuden untusanni koreak. Lipklossi ja tungari sossuunnari ja nää ulikkaa ruoalla. Tääskin nii sinne, se on etukuraa sinne, sen täyvedu. Päni laaruppet ikiullua sinne, se on pitää osukkaan pitää, että mä mun luen rappesin ja toi joo ja se on ollut. Kun sen on apaa lipklossi täyttu, inissä kanra. Mama kappaa, mä sää mamma. No sen kiteksi, se on siku, että mä tuun. Tää mä ratapu, mä kanon mä mintsi sun niinä jäävi, mama toissu. Ne ruoron idengut se rannasluksi ja idengut se mängut. Idekin ollaan idengut se mängit kukki, idengut kun sopaa kliniikki, minkä en nas take the day off, makeup remover. For lips, lashes and lips. Tää on iloisa ojoissa, että se on siellä kipaimmaa. Minä jossain jonkin kun sisämässä tämä, että nuo on niin kuin iloatta ojoissa. Ja minä etsikään voi waterproofin mäskärin peruminen, että ojoissa on pakaan voi unmisidin ja jo iloatta ojoissa. Tästä kun ei saa puhuttu, mikä katsoisi tekee.
Bye.